Terve ja tervetuloa kuuntelemaan Riekiksen ajatuksia. Tällä kertaa mielenkiintoni kiinnittyi tiedotteeseen, joka käsitteli ihania perheuutisia. Jenni Haukion... Mikä toi on? Kuhan postasin. Haluaisin siis onnitella Jenni Haukiota ja Ville Niinistöä. Se oli Sauli. Mutta Saulihan on miltei 70. No... Saihan Charlie Chaplinin yli 70 lapsia, ettei kai se nyt ole sitten niin suurta lukea. Otetaanpas alusta. Siis haluaisin onnitella presidenttiemme Sauli Niinistöä ja Jenni Haukiota perheen lisäyksen iloisesta perhetapahtumasta. Mielestäni on erittäin hienoa, että Sauli on periaatteen mies. 90-luvulla, kun demari käski, että nyt kiireesti euroon, niin Sauli teki työtä käskettyä ja järjesti suomalaiset euroon. Nyt kun demareiden puheenjohtaja Rinne julisti synnytystalkoot alkaneiksi, tajusivat vanhat demarijyrät Jaakonsaari etunenässä, että heidän presidentinvaaliehdokkaansa ja kampanjan suunnittelu on aloitettava alusta. Kyllähän Sauli nyt uskoo, kun vanha kunnon demari käskee. Demareissa tajuttiin keväällä, synnytystalkoiden lanseerauksen jälkeen, että eihän me nyt voida Paavolla enää presidentinvaaleihin lähteä, kun edellisen kerran pöö-kampanjalla päädyttiin niin hirveään vaalitappioon. Demareissa oli varmasti suunniteltu, että perhekeskeisempi ja valtiomiesmäisempi kampanja veisi Paavon presidentiksi. Näin ollen oli varmastikin suunniteltu toimintakuvio siten, että Päivi Paksuksi ja Paavo Pressaksi tammikuussa. Nyt kun Rinne meni hölmöyttään kertomaan tämän suunnitelman jo valmiiksi, eikä tiennyt vielä nuorempana demarivaikuttajana sitä, että Sauli tulee uskomaan, mitä demari sanoo, niin demarien oli pakko keksiä joku uusi tapa lähteä, tai uusi toimintamalli, millä lähtee presidentinvaaleihin. Ei, leikki sikseen. Onhan se nyt todella hieno homma, että meillä on presidenttipari odottaa vauvaa. Etenkin jos heillekin lapsen saaminen on ollut vähän hankalampaa ja se ei ole heti onnistunut, kun sitä on haluttu. Todella hieno homma, että lapsi on haluttu. Ja toivon kaikkea hyvää Saulille ja Jennille. Ja tästä syystä toivonkin, että kaikki ihmiset nyt vaan tasa-arvon nimissä äänestäisivät Laura Huhtasaarta, jotta Sauli voisi ryhtyä koti-isäksi. Eikä tarvitsisi ottaa ressiä enää presidentin tehtävistä. Ja jos video oli mielestäsi millään tavalla katsomisen arvoinen, paina peukku ylös. Ja tilaamisestakaan ei olisi mitään haittaa. Hyvää illanjatkoa. Ah!